Moi. Tiedätkö mitä mä oon miettinyt? Tän homma pitäisi olla jotenkin helpompaa. Simppelimpää. Tiedän, että mä saisin tuotua teille mun mielipiteet. Semmosena kuin mä ne ajattelen. Eli siis sillä tavalla, että homma olisi vähän enemmän, mitä mä sanoisin, joustavampaa. Ehkä just se, että välillä kuvataan täällä ja sit välillä kuvataan ihan jossain muualla. Mutta just se, että se tuotantotapa ei sitoisi mua niin hirveästi. Se olisi niin kuin se mun fiilis. Eli mä pystyisin niin kuin, kun mulla tulee joku ajatus, niin sit mä vaan teen. Mutta mä huomaan, että mä itseäni rajoitan tosi paljon tässä. Eli että mä oon aina jotenkin niin sidoksissa siihen tiettyyn formaattiin. Niin nyt mä ite vähän koetan sitä rikkoa. Eli tästä teille tulee iPhone 16 arvostelu. Ja nyt niin kuin se tehdään. Tervetuloa mukaan videolle. No mitä mieltä mä sitten oon tästä? Mä haluaisin miettiä tätä niin kuin päivitysnäkökulmasta. Eli kuinka usein nyt ylipäätään kannattaisi puhelin päivittää. Ja mä sanoisin, että iPhonein tapauksessa se sykli voi olla ihan helposti 4-5 vuotta. Näin tulee aina tosi hyvin päivityksiä. Ne tulee nopeasti aina, kun uusi iOS-päivitys tulee, niin sitten se aina pistetään käytännössä koko mallisarjalle hyvinkin nopeasti. Ja se, mitä mä nyt vaikka tota omaa iPhone 11 käyttelin, ja se on nyt itse asiassa tyttärellä käytössä, niin en mä näe ollenkaan sitä niin kuin huonona asiana. Sitten tietysti, jos sä oot semmoinen tehokäyttäjä, niin sitten se semmoinen vuoden, kahden, no mä sanoisin ehkä 2-3 vuoden väli, niin silloin siinä tulee semmoinen, että kamerat päivittyy todennäköisesti ja tulee uusia ominaisuuksia ja muuta vastaavaa. Mutta tämä nyt oli ehkä tämmöinen sivujuone tässä, minkä mä halusin tuoda esiin. Mutta sitten jos mietitään siltä kannalta, että mitä, niin kuin, miten, milloin kannattaisi, niin kuin, onko tämä päivittynyt, onko tämä oikeasti päivittynyt tämä laite? Sitähän puhutaan nykyään paljon, että päivittyykö laitteet ollenkaan vai ei. Ja lähdetään nyt sitten vaikka purkaan tätä eri mallien kautta. Eli jos sulla on vaikka iPhone 15 käytössä, niin mitä tähän nyt sitten on tullut uutta? No, kamerat on tietysti muuttunut, tai kameroiden järjestys, kuinka ne tuossa on, niin ne on muuttunut. Eli tällä nyt pystytään sitten kuvaamaan tätä spatial video, eli käytännössä sitä, mitä Vision Prolla tämmöistä 3D-videota pystytään sitten tällä taltioimaan. Se on nyt tullut uutena. Ja sitten tietysti täällä tämä kameranäppäin. Mutta itse laite muuten, se on hyvin samanlainen. Siellä on USB-C:tä, on 60 Hz näyttöä, mistä iso osa Peppu kipuilee. Mä en näe sitä ongelmana ihan tämmöisessä tavallisessa käytössä. Itse siinä, siis joo, mä ymmärrän sen kritiikin siitä, mutta ihan aidosti, niin tarvitsetko sä ihan aidosti, jos sä käytät puhelinta ihan normaali käytö, sä et pelaa sillä jotain niin kuin nopeatempoisia pelejä ja muuta vastaavaa, niin tarvitsetko sä sitä 120 Hz siinä? Kysynpähän vaan. No sit järjestelmän piirissä hypättiin yksi pykälä ylöspäin, eli, tai siis jätettiin yksi välistä, eli mentiin tuolta A16 Bionicista tuonne A18. Tosin nyt sitten noihin Pro-malleihin tuli A18 Pro, missä on nyt sitten enemmän ytimiä ja isompi välimuisti. No selkeästi niin kuin grafiikkasuorituskyvyssä siellä on nyt selkeästi enemmän potkua kuin sitten tässä perusmallissa. No sitten varmaan jos mietitään noita vanhempia laitteita, niin iPhone 14 ja siitä alaspäin, niin no pääkamera on päivittynyt, koska tässä on nyt 48 megapikselin pääkamera, on vaikea sana, kun sitten taas vanhemmissa malleissa siellä oli sitä 12 megapikselin pääkameraa, eli on megapikseleitä enemmän. Ja sitten tietysti tämä USB-C, kyllä mä nyt kun mulla on itsellä tuo iPhone 14 Pro ja siinä on Lightning, niin vaikka nyt reissuhommissa, koska mulla on läppäreissä ja muissa kaikissa on USB-C-liitäntä, mun kuulokkeissa, kaikissa muissa, ja sit mun tarvii sitä yhtä Lightning-piuhaa kantaa mukana, niin siinä mielessä kyllä tää USB-C on hyvä. Eli jos sä koet sen ongelmaksi sun omassa arjessa, niin silloin päivitys voi olla ihan paikalla. No mitä sitten toi Apple Intelligence? Sitä puskettiin ihan hulluna siellä julkaisussa, että nyt tulee, kaikki on Apple, nyt on AI. No onko? No, ei ole, vaan se tulee tänne, jos tulee, koska Apple ja EU ei tässä suhteessa parhaita kavereita, ei ole BFF-meininkiä siellä, eli Apple syyttää EUta, että sitä nyt sitten rajoitetaan, koska EU taas huolehtii käyttäjien tietoturvasta kaikkien näiden uusien digimarkkinasäännösten ja muiden kautta,
niin Apple nyt sitten siellä mököttää ja ei ole nyt ihan varma, että onko tulossa vai eikö ole tulossa vai kuinka tämä nyt menee. No, ylipäätään Apple Intelligence ei sen tuolla Jenkeissäkään vielä ihan heti kättelyssä ollut. Nyt on tullut beta-versio, mitä pystyy käyttämään ja sekin sitten tukee vaan muutamia kieliä ja sitten seuraavan vuoden aikana toi kielivalikoima laajenee, mutta eipä se nyt Suomeen näkynyt ja toisaalta onko sillä väliä, jos ja kun se ei tule tänne tai tulee. Eli jos sä nyt haluat sitten enemmän tekoälyä sun puhelimeen, niin sit mä ehkä skippaisin iPhonein ja ottaisin jonkun Android-mallin, joku Pixeli tai Samsungi tai onhan näitä, Honoria, OnePlusaa, kaikilla on jonkun verran ainakin tekoälyominaisuuksia. Tosin se on sanottava kyllä, että Android-puolellakin tosi iso osa tekoälyjutusta on vielä englanninkielisiä tai että se Suomi on siellä ehkä vähän lapsipuolen asemassa. On joitakin ominaisuuksia, mutta esimerkiksi vaikka Google Assistant, niin ei se vielä suomeksi toimi. Gemini, se jotain suomenkielisiä juttuja muistaakseni ymmärretään, mutta se vähän vaihtelee. Eli Suomi on yhä edelleen aika lapsipuolen asemassa tosi monessa älypuhelimen tekoälysovellutuksessa. No, jos olisit halunnut Apple Intelligencea, niin se on sitten vähän harmi. No kameroiden osalta suorituskyky on tosi hyvä. Kyllä mä oon sitä mieltä, että Applen iPhone-laitteet, ne on yksiä parhaita kamerapuhelimia tällä hetkellä, mitä markkinoilta löytyy. Se on semmoista, se tekee hyvää jälkeä, tasalatusta jälkeä. Kameroiden erot ei ole ihan hirveän isot. Eli kun sä vaihdat kamerasta toiseen, niin siinä ei tule semmoista hirveätä värieroa tai muuta vastaavaa, vaan ne on saatu aika hyvin balanssiin. Sanotaan, että se on semmoinen hyvin tasapainoinen kokonaisuus noin kaikkinensa. Videokuva on tosi hyvää. Mä pystyn tällä itsekin jopa tekemään niin kuin B-rulla matskua, kuvaan videoita tai muuta vastaavaa. Eikä välttämättä pelkästään vaan B-rulla, vaan mä pystyisin ihan aidosti näillä tekemään ihan tubea. Ja se laatu olisi todennäköisesti semmoista, että kukaan ei valittaisi siitä. Eli siinä mielessä ei mitään hätää. Mutta tuossa nyt vähän kuvaa video, niin saatte vähän siitä kiinni. Otetaan sitten käsittelyyn tämä, eli nyt tämä uusi kamerapainike. Onko sitä oikeasti mihinkään? Piti nopeasti pihalla kuvata video, mutta mullahan on jäänyt tänne tämmönen kikkare kiinni. Eikä varmaan lähde sormilla irti. Eli nyt sitten vaan pitää hakea kunnon työkaluja. Eiköhän näillä rupeaa irtoa. Nyt takas kun saadaan täältä sitä irti, niin päästään hommaan. No niin. Se on vaikeampi. Eli kamerahan menee siis tostakin päälle, jos haluaa. Mutta sitten se itse käyttö. Tää on mun mielestä nyt... Kun tää ei oo vaan niinku tiedättekö tarkka. Verrattuna siihen, että jos mä käytän tätä näin, niin tää on siis paljon, paljon parempi. Ja sama kun ottaa kuvan. Ei tää oo siis niinku... Siis joo on, mutta niinku... Että jos sulla on ne hallintalaitteet tässä näin. Eli käytännössä toi homma on mennyt itsellä siihen, että mä en vaan käytä tota ja yleensä se on mulla vaan vahinko kameran käynnistyspainike. Eli kun mä otan puhelimesta kiinni, niin sit se kamera vaan välillä menee päälle itsestään, jos mä niin kun huolimattomasti tartun mun puhelimeen. Eli mä en suoraan sanottuna tykkää tuosta napista juuri ollenkaan. No, siinäpä nyt oikeastaan se, mitä meikäläisellä oli iPhone 16 sanottavaa. Jos tulee kysymyksiä, niin heittäkää niitä tuonne kommenttikenttään ja vastaillaan niihin sitten, jos ne on järkeviä kysymyksiä. Tai saa vähän tyhmempiäkin laittaa, niin vastaillaan sitä tyhmästi. Mutta joo, video oli tässä. Kiitos kun katsoit tänne asti ja ei muuta kun nähdään taas ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.